Sitten on viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, Helsingin oma poika Rudolf. Jee, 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 what up, what up, what up, kiitos, kiitos. Ja kiitos meidän mies, mä olin rahasta, kiitos. Ja, kiitos, kiitos. Auttavata, kiitos. Joo, what up, se on Helsinki, baby. Joo, mä en tule räppää täällä, mä tulin vaan haustaa näitä juttuja. Jos te haluatte räppää, niin mä voin räppää teille jotain. Onks se okei, okay? Saanko räppää? Joo. Kun hikoilen vähän, mä oon hiässä, kun mä oon tuolla takahuoneessa niin paljon saarnannu. Mä en tiedä, mun pitää räppää, mä luulisin, että saa ilmaisia raamattui. Antakaa edes virsi kirjoja, räpi SM on väsähtä, näitä muistuttaa jotain nuorten iltoi. Kelatkaa, ne päästään tänne sisään uskiksi. Puolet nois jätkis haluis olla tuo mustiin, please. No nähny 8 Mile, kaikki haluu mustata. Ja jopa toi jäpä kokikatu musta, what? Kun mä sille saarnasin, sä oot laittaa lähetystyöhön se avi reksi. Eikä se tiedäs mitä tarkoittaa sana seksi. Katso sitä sana kirjasta. Joo, sun baby mama haluu mulle flirtata. Joo, no ei nyt mitään. Saat ihan okei mängimies, mä annan sulle rahaa. Parturiin se koko bändis vie. Joo, mitä mun villot sun housuissa. Sait ne vitsi piiskaa sun koulussa, joo. Onks pitäis jätä räppä, kun ei ton biitti oikein kuulukaan. Joo, joo. Vitsi näytä freaky beat, onks tätä freestyle vielä tästä näin? Yo please, nyt vähän ees huutakaa. Yo, ja voitte saman tehdä kaikki muut jätkä himaa puueta. Mikit ei kuulu kunnolla, MC Rudolf, yo. Viettele kaikki naiset, oli niiset nuoria tai mummoja, anyways. No nyt toinen kierros tuomarista antamasta aiheesta. Kaksi, 30, 40. Mä oon lämmin. DJ, where are DJ? DJ, oh shit. DJ. Mä luulen, että mun ei pidä freestyle, mä sovittiin tää etukäteen. Joo. Mä toisesta tämän tien henkilökohtaiseksi. Voit sä nostaa vähän sitä biittiä, joo. Anna mä kerron, sä tarvit vähän treeniä. Sä oot varmaan huonoin, revit jostain karaokebaarista tää DJ. Joo, ei se tiedä edes miten miksataan. Joo, ja se koko äsken levyks flippaa vaan. Sen takia, koska nää läskit räppärit tulee pomppiin. Mä en tiedä, miten toi jäbä ei saanu hommiin. Se varmaan vaikuu esiintynyt ja joltain kuurolta. Joo, paskat saunit tai ihan puurouvaat. Silti mä räppään ilman vaikka biittiä. Tää DJ on revitty jostain vitsi streetiltä. Tää on joku juoppo, joku pulsari. Se dissasi sitä, se vetää mua turpaan, please. Tulko auttaa, katsotaan ne biitin pois. Ihan selvästi, mitä mä tähän kommentoin. Joo, se on ihan okei, okay. Mä laita mua kutsuu pokei. Mä heitän sun tulos, me takas hostaa sitä karaokee. Joo. Ai, ai. Mä tuin antaa viisiä. Mä tuin antaa viisiä, baby. Tää on mahtavaa. Mä menin ihan hämille oikeesti. Joo. Kiitos paljon. Kiitos paljon.